Tässä jaksossa eristetään katto. Eli me käytetään tähän Pinfoamin PIR-levyä, joka on muovilaminoitu, ja tää on diffuusiotiivis, eli höyrysulkuna toimii. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honkarakenteen, Pinfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Video alussa huomaatte, että me vedetään paneelit tänne paikalleen. Se kuuluu sitten katon puutöihin, mutta siitä tästä pikakelaus vaan, että mitä siinä tapahtuu. Ja sitten kerrotaan seuraavassa sitten enemmän. Tänään päivä alkoi sillä, että rakennettiin noista Ramirentin-telineistä kunnolliset. No olihan ne kunnolliset aikaisemminkin, mutta tehtiin yksi taso korkeammaksi, koska me mennään tuonne katolle tekemään eristeet, niin pitää olla sen verran korkeat kaiteet, koska meillä tulee 30 senttiä kuitenkin tavaraa sinne katolle se eriste, niin sitten sieltä jos tulee alaspäin, jotta se on oikeasti sitten pysäyttämässä sitten ihmisen, mikäli sieltä valahtaisi. Ja sen lisäksi, että me laitettiin tuohon telineet, me laitettiin vielä liinoilla sitten kiinni se tuohon runkoon, jotta sitten mikäli kävisi niin päin, että sieltä juostaa koko katon matka läpitte, niin telineet ei pääse notkahtaa. Se tässä on hyvä puoli tässä eristeessä, että tämä on älyttömän kevyttä. PIR-levyä pitää kohdella aina hellävaraisesti, koska nämä sivut on aika herkkiä iskuille, kun tämä on tämmöistä oikein haurasta eristettä ja sitä kautta se tulee se hyvä lämpöarvokin siinä. Näitä tulee 3 kappaletta, eli saadaan 30 senttiä kattoa eristettä. Limitys on aina se juttu siinä, millä saadaan se lämpöarvo pysymään semmoisena optimaalisena, mihin se on suunniteltukin. Tää muovipintainen kalvo, niin tämän vaikutus sitten noihin puhelinten kuuluvuuteen on täysin nolla. Ei mitään vaikutusta, että ootteko tässä pihalla vai ootteko tuolla sitten talon sisällä, niin kuuluvuus on ihan sama. Nyt tehdään valmistelmat työvaiheet ja sitten ruvetaan asentamaan. Ensimmäinen kerros laitetaan suoraan tämän paneelin päälle, joka laitettiin siihen alussa. Ja paneeli on suoraan sitten näiden kantavien kattoparrujen päällä. Tämä on ympäripontattua levyä, niin saadaan sillä se tiivis rakenne. Tää teipataan joka saumasta ja vedetään uretaanit jokaiseen liitokseen. Kun eristetään, niin elastista uretaania. Sen lisäksi me käytetään liimamassaa tuon alimmaisten rivien kohdalla ja ihan alarivi ja pääty, sinne vedettiin myös tommoset koolaukset, joilla estetään se, että aina kun me painetaan nämä levyt puskuun ja alaspäin, niin nämä ei pääse liukumaan, jotta saadaan lukittua se alarivi ja sitten tuo päätyrivi, jotta sitten kun työnnetään levyt yhteen, ne ei pääse liukumaan. Nyt tää leikattu pääty, joka tuli tästä. Täällä aloitetaan seuraava rimpsu. Ja meille ei tule sitten hukkaa. Hukkaa käytännössä nolla. Ja ne soirot, mitä sitten tulee, niin me laitetaan vielä kierrätyssäkkejä. Ja niille työmaalle, mihin tulee pelkästään PIR-levyä, niin Pinfoamit saa noin kierrätyssäkit. Niistä valmistetaan sitten Pinfoamin toimesta uusia tuotteita. No hyvä. Perfecto! Halutaan se tiivis rakenne jatkuva tästä läpitte ja samalla pysähtymään sitten noin eristeet, ettei ne pääse liukumaan alas. Ja me laitetaan tuohon toimituksen mukana tullut lankku stoppariksi ja sitten tähän vedetään vielä liimatiivistysmassa pohjalle. Ja nyt tää estää sen, kun ensimmäinen PIR-eriste tulee tähän näin, ettei se tule sitten alas asti, niin sillä saadaan pidettyä se oikeassa kohtaa. Se on tosi tärkeä saada se niin stopparit, mitä vasten lyödään. Tässä alhaalla tulee stoppari ja tuonne täältä katsottuna vasempaa päätyy, että me saadaan sinne kaikki, koska me halutaan leikkailla tuolla oikealla puolella. Me ei leikata tässä telineellä, jotta tänne ei tule mitään purua, mutta se puru siitä vaikeuttaa tuota ponttiin laittamista. Toisella puolella aloitettiin, että naaraspontti ei tänne alas. Nyt joudutaan aloittaa turvasponttia tänne alas, koska toi viistetty toi yläreuna kun leikattiin, niin me saadaan nyt hyödynnettyä ne tällä puolella, ei tule niin paljon hukkaa. Ja nyt siellä on liimat alla ja ekan kerrokset kohdalla, kaikki saumat myöskin. Laitetaan toi puretaan nyt sinne väliin. Ja vähän vedetään liimamassaa. Nyt vedetään tänne ala, laittaa myös pikkumakkarat, kun sieltä se tilaa nyt, kun siinä on toi urospan.
Vetää tuon oikea puoli tuolta kiinni, laittaa vähän vinoa, työntää vasen puoli täältä paikalleen. Nyt kun me vedetään tää kiinni, niin tää niinku kampee ton reunan samalla kiiviiksi. Ja koska halutaan vähän nopeuttaa toimintaa, laitetaan sinne toista kerrosta samanaikaisesti. Tässä on taas hyvä esimerkki siitä lämmön erittävyydestä, että nyt asiakas kun ei halua siitä kohtaa rupea säästämään, että mieluummin laittaa vähän enemmän, koska pitkässä tähtäimessä maksaa itsensä takaisin. Ja tässä tapauksessa kun vedetään 300, niin täällä on U-arvo sitten 0,07. Niin se näkyy sitten lämmityskustannuksista ja etenkin kun nyt ollaan pohjoisessa. Täällä niitä lämmitystunteja, niin sanotusti pakkastunteja verrattuna sinne PK-seutuun, mitä mä saisin karkeasti heittää. Joku heittää mut kuitenkin juna alla, mutta tuplasti ainakin niitä kylmiä tunteja. Niin täällä se pakkaskestävyys ja energiatehokkuus vaikuttaa aika paljon enemmän lompakossa kuin siellä etelässä. Eli laittakaa rakennusvaiheessa reilusti eristettä, ei puhuta minimitasosta, laittakaa mieluummin enemmän, koska se työ on sama hintasta. Ja jopa Tanskassa ja Virossa on noin 30% järeimmät minimivaatimukset kuin Suomessa. Pohjoismaista ainoastaan Ruotsi on Suomeen jäljessä. Tää täyttää jo Tanskan ja Norjan ja Vironkin vaatimukset. Eli ottakaa siitä mallia. Normaalisti tällä Finfoamin PIR-eristeellä riittäisi katossa 240 milliä eli 24 senttiä, niin sillä täytetään se minimivaatimus. Mutta nyt tähän vedetään 3 kappaletta näitä, eli me päästään siinä vaiheessa se 30% paremmaksi. Minimivaatimus on 0,09 ja tästä tulee 0,07. Ja sitten kun meillä tuli vielä ne elastiset uretaanit tuonne saumoihin, niin saatiin tiivis liitos. Ja leikkaukset toteutettiin katkoteräveitsellä. Se on melkein paras tässä kohtaa, että jos molemmin puolin leikkaa, niin sit saa tasaisemmin pinna, mutta yhdeltäkin puolelta leikkaamalla ja taittamalla saa ihan kohtuullisen pinnan, koska tää on vaan 10 senttistä eristettä, niin se taittuu helposti katkoteräveitsellä. Sitten merkataan tosta, että missä kohtaa pitää vetää poikki. Tää katokaltevuus on 1:2, eli tää on aika jyrkkä. Niin tuli huomattua se, että tää PIR-levyn muovilaminoitu pinta, niin tää kestää hyvin askelta ja tässä pysyy tälleen jalka. Mut sitten kun tässä tekee pienenkin liikkeen sivuttaissuunnassa, niin sittenhän nousee tämmöstä ihan pientä karvaa pystyyn. Ja tää karva on liukas, mitä tässä tulee. Niitäkin vaihoin lenkkarit jalkaan. Sen takia, vaikka muuten mulla on täällä turvakengät jalassa, niin mulla se lenkkari, kun oli semmonen oikein silikoni tai semmonen kumimainen pohja, niin se piti mulla paremmin tässä pinnassa, etenkin kun tää katto oli sen verran jyrkkä. Onneksi meillä oli hyvät Ramidentin telineet tuolla ulkopuolella ja niitä ei voi yhtään niin vähätellä, koska siinä vaiheessa kun ollaan tuossa reunalla ja meillä on 1,5-kerroksinen katto, niin se on aika kova tiputus sinne alas. Kun laittoi ihan siviililenkkarit jalkaan, niin näillä pystyy vaikka astumaan tänne pontit päälle tälleen kevyesti, nämä pontit pysyy ehjänä. Se leikkuu pöly, mitä tästä tulee, se on semmoista oikein hienojakosta. Lehtipuhallin tässä kattotöissä on tosi oleellinen, varsinkin näin jyrkässä katossa. Koska silloin kun se pikkupuru saadaan sieltä välistä pois, niin se ei toimi laakerilla tuossa katolla, niin siellä on turvallisempi olla. Niin lehtipuhalli ihan ässäneen. Eli tää eka kerros on nyt asennettu harjaa vaille valmis. Tarttuu pysyvästi ja vaikea irrottaa. Ja tässä me käytetään Tesco Poweria, jolla me vedetään höyrysulku tähän PIR-levyn ensimmäisen kerroksen päälle. Paarmat yrittää syödä mut elävältä. Kattokaa minkä kokoinen paarma. Siitä. Niitä elävää materiaalia ei jätetä tänne katon sisään. Sinne niin. Mutta höyrysulkua tässä tehdään. Höyrysulku tulee tähän ensimmäisen PIR-levyn päälle. Tää on vähän käänteinen kattorakenne. Ainahan halutaan saada se höyrysulku mahdollisimman lähelle lämmintä pintaa, mutta me ei oltais päässyt PIR-levyn alapuolelle teippaamaan mitenkään. Siellä on kuitenkin uretaanit menee joka saumassa, eli se on periaatteessa jo sitä kautta höyrysulku, mutta nyt vedetään nää vielä niinku kunnolla tiiviiksi. Vielä tähän tulee
näin päin teipit sekä kaikki noin reunat teipataan tonne runkoon. Kun se runkohan meillä on höyrytiivis, koska sinne on vedetty jokaiseen saumaan ne massat, niin tää teipataan tonne runkoon. Ja sitten rungon päälle tulee taas sitten eriste 140 millinen, niin se taas tulee sitten tuohon rungon päälle. Eli tästä tulee yhtenäinen paketti sitten eristävyyden, että kaikki niin sanotusti runkorakenteet jää tonne niin kuin lämpimälle puolelle kokonaan. Ja sieltä puolelle näkyviin. Ulospäin ei näy mitään runkorakenteita. Et siellä on niin vaan eristettä joka puolella. Nyt teipataan huolellisesti tää eka kerros. Sen jälkeen meillä on toi Tesco vana sitten toihin reunoihin, koska siellä löytyy 200 ja jopa 300, alapuolella riittää 10 tuolla vanalla, kun me saadaan vedetty tosta tonne palkkiin asti. Et me ei ruveta tämmöisellä 5-senttisellä powerilla taittelee tonne reunaan, kun meillä on tuolla se 10-senttinen eriste. Meidän pitää teipata tänne pinnan päälle ja siitä sinne puuhun. Eli meidän pitäisi tätä vetää vähintään 3 kappaletta. Ja neliöhinta noissa teipeissä siinä mielessä sama, että suoraan sitten kun tarvitsee leveämmän kohdan, niin kannattaa työmaalla olla myös leveämpiä teippejä. Mikäli täällä meilläkin on koolauksessa tässä kohtaa tämmönen pikku lovi, niin se sitten teipataan ihan normaalisti. Noin. Ja tästä tulee sitten seinä edestä ylös, että törmää sitten siihen. Näin ikään. No niin, sitten eka kerros vedettiin vaakaa, piirilevyä, seuraava vedetään pystyyn ja vika sitten tulee vaakaa. Ja nyt tulee Filpe Power A kiinnike. Näitä löytyy eri mittaisia, nämä on kans itse noissa perustustyömailla tuttuja. Täällä on myöskin tehty valumuotteja suoraan Filform XPS-muoteista ja muusta vastaavista sitten toi jää muun muassa, jos se haluaa jonkun betonin vaattaa niin eristeet kantamaan, niin saa sillä. Mutta tässä tapauksessa nyt käytetään kiinnikkeen. Nyt tää toinen kerros ruuvataan tästä läpi, joka kiinnittyy sitten tähän seuraavaan levykerrokseen. Tälleen me saadaan sitten 2 kerrosta vedettyä, kun aina nyt tulee tämän mittaisia ja sitten seuraavaksi vedetään taas uudestaan sitten kiinni siihen. 3. kerros vedetään 2. kerrokseen kiinni. Ja sitten yksikään menee suoraan läpi. Ja nää tulee eri kohdilla, niin ei tule kylmäsiltoja sitten siihen lopulliseen pintaan. Eli nyt me vedetään aina nämä levyt kiinni. Alinhan meillä oli tuolla niin tukevasti paikallaan, kun siellä oli ne topparit. Ja alimpaa levyä tulee. Ja sitten täällä ylhäällä vaihdellaan sitä aina, että mihin levy osuu, jotta ei ole kaikki sitten aina samassa. Ja kun alhaalta katsotaan aina se linja, niin se sitten on noin palkit. Ja mä näen sitten täältä silmällä, että missä kohtaa ei ole palkkilinjaa. Miltä vaikuttaa? Tää vaikuttaa hyvältä. Otettiin vähän laminaatiasentämisestä mallia, että just niinku 2 riviä aina kerralla. Ja nyt taas käydään alhaalla ottamassa huikkaa vettä, kun niin kuuma, ja nostetaan kaikki taas iso kasa tohon piirilevyyn valmiiksi. Ja kaveri heittää mulle niitä tähän näin. Keskimmäistä kerrosta ei teipata sieltä mihinkään, vaan keskimmäinen kerros teipataan ainoastaan harjalta. Harja on aina talon vuotavin kohta ja elävin kohta, niin siihen vedetään joka kerroksen välillä harjalla sitten teipi. Ja toi eka kerros vedettiin nimenomaan, se piti laittaa tiiviiksi, se on niinku kaiken A ja O, koska se on se höyrysulkukerros. Niin vedettiin molemmin puolin levyt, kun saatiin ne muokattua tuossa ylhäällä valmiiksi, leikattu se kulma hyväksi, että siihen jäi pikku rako. Sen jälkeen mä vedin henkseliteipit siitä niin kuin levyn yli. Ja sen jälkeen se vedettiin uretaanilla täyteen. Ja annettiin sitten suosiolla turpoa nyt tänä aamuun asti. Ja sitten aamulla vaan leikattiin sieltä soirot pois. Ja sitten vedettiin se leveä teippi päälle. Niin me saatiin kova ja tukeva siitä harjasta. Ja sitten meillä on tää harjat tiivitty. Kaikkein isoin vuotokohta katoissa harja. Ja me sitten halutaan varmistaa se, että tästä katosta ei ainakaan vuoda mitään. Eli tapa miten tää toteutetaan on se, että me leikataan täällä ylhäällä tähän tämmöset niinku, jotka menee katokulman mukaan, ja jätetään tähän ylös semmonen sentti, 1,5 sentin rako tohon PIR-eristeeseen. Ja sit vedetään tämmöset niin sanotusti henkselit yli. Mitäköhän tää on? Noin metrin välein. Mä oon vetänyt noin 3 teippiä yhden niinku PIR-levyn matkalle.
Et sitten se pitää se paikalla, joka tulee täältä edellisestä levystä, joka on taas kiinteästi tuolla tukena, jotta ne pitää ne levyt paikallaan, ja nyt kun sinne väliin vedetään se uretaani, ettei se pääse sitten nousemaan. Et se pitää paikallaan, ja sitten tässä ei vedetä kokonaan päälle teippiä, jotta se uretaani purstuu tänne ylös. Me saadaan sitten helposti leikattua tää yläpuolen ylimääräiset, annetaan se turpoa ja sitten leikataan tästä ylimääräiset pois. Liian leveätä rakoa ei kannata tehdä, koska sitten se odotusaika on aika pitkä. Nyt on menossa harjat teippausta, koska tää on se paikka, mistä eniten aina tulee niitä vuotoja asunnoissa, niin tää sen takia vedetään niinku varman päälle, että tää teipataan jokainen sauma tästä harjalla. Joka kerroksessa? Joka kerroksessa. Näitä kerroksia tulee 3 ja vedetään jokaiseen sitten nauhaa. Ja meillä on tää Tesconi Vana. Tää on hyvä, kun näitä erikokoisia teippejä on, niin tää on sitten työskennelty aina. Ei tarvitse semmosia Ville 5V-patentteja, että laittaa 3 eri teippiriviä, vaikka sinänsä se toimii ihan samalla tavalla, vaikka vetäisi niitä 5 senttistä teippiä niin kuin monta rinnakkain. Vedetään harja teippi tänne paikalle ja meillä on 200 Tescon Vana. Ottaa aina tolleen reilu metri kerralla kevyesti venyttää, jotta saadaan se niinku suoraan. Ja sen jälkeen pyyhkäsee sitten tällä lekkran lassalla. Niin tää auttaa näitä leveä teipin kanssa, kun tää Vana on siitä hyvä, kun tää on tämmönen vähän niinku venyvä kuitenkin. Niin nythän tän jälkeen meillä, kun siellä on aina kovaa piirilevyä vastassa, niin se on paljon helpompi sitten vetää toi uretaani sinne. Meidän ei tarvitse enää pelkää, että meneekö se alakertaan asti. Me jopa teipattiin tonne paneelin yläreunat palkkiin kiinni, jotta kun se uretaani turpoo tuolla, niin ei tule sitten alakerran tonne paneeleille semmoista uretaanivana koristetta. Nyt tää viimeinen kerros tulee täältä ylitse, kun täältä tulee sitten 14 sentin seinäeriste tätä vaste. Ja sen takia vedetään tää tälleen ylitse, koska ne pitää aina teipata, niin sen takia jätetään se näin. Vikaskerroksessa sitten tärkeintä on käyttää nyt diffuusio avointa teippiä. Eli nimenomaan Tescon Vanaa. Sen tunnistaa myöskin siitä, että se on tommonen kangaspintainen teippi. Joku on varmaan ihmetellyt, että minkä takia meillä on pitkähiäiset paidat. Niin uretaani käytön ohjeet tänä päivänä on. Me pitää olla pitkähiäiset paidat ja hanskat kädessä, kun käyttää. Ja nyt me ollaan raittiin ulkoilmassa, niin ei se kaasu ole siinä mielessä ongelma. Kaikki millä käsitellään, niin pitää olla ihopeitetty. Tescon Vana, niin tää on kun tämmönen kevyesti antaa pikku vetoa. Ja itse toi Poverikin teki ihan samaa, että laittaa noin. Ja nyt sitten, että sen saa suoraksi, niin katsoo tosta sen keskikohdan. Ihan kevyesti antaa vetoa, että se tulee tiukaksi. Ja sen jälkeen pyyhkä tietysti, niin mulla on monesti tää, jopa mä laitan johonkin telineisiin, niin mä saan telineistä suoraan vedettyä sitä. Ja sitten aina kun on tarpeeksi pitkä matka vedetty, että tää rätti suojateippi sieltä häiritsee, niin sit se vaan vedetään poikki. Eli vikakerros teipattiin jokainen sauma sekä jokainen eriste kiinni, jotka oli semmosia muovisia, vähän niinku ankkurimaisia, jossa oli semmonen kaira pohjassa, jotta nämä eristekerrokset aina vedettiin tiukasti kiinni yhteen. Ja tässä vikaskerroksessa erikoista on se, että jokaisella puolella, niin alaräystäät kuin sivuräystäät, jätetään 14 senttiä siitä seinälinjasta yli eriste, jonka jälkeen siihen laitetaan sitten toi Tescon Vana leveä teippi, vaan osittain tähän päälle kiinni, jotta se jää roikkumaan alaspäin. Eristemateriaalina tämä piirilevy peittoo muut markkinoilla olevat eristeet myös siinä mielessä, että meidän ei tarvitse kattorakenteita nostattaa niin massiivisesti, me saadaan pienempää tilaa mahdollistettua kaikki eristeet. Ja tässä kattorakenteessa, mikä tähän on suunniteltu, tässä vaaditaan nimenomaan kovaa eristettä. Selvii myöhemmissä jaksoissa sitten lisää, miten tuo kattorakenne tulee, mutta paino tulee aina näiden kattorakenteissa niin kuin päälle ja se jää sinne puristuksiin. Tämä itse eristemateriaali, tämä ei saa olla pitkä aikaa niin kuin auringonvalossa tai UV-valoa ja tässä tällä hetkellä ei ole mitään pinnoitetta. Tähän tulee teippi päälle, eli tällä saadaan kalvo tähän pintaan, se teippi käännetään sitten seinäeristeen päälle. Tietenkin myöskin tuosta asennusnopeudesta me itse
arvioitiin se jonkin verran väärin siinä mielessä, että meillä meni vähän enemmän aikaa, koska se oli jyrkempi katto. Meillä oli alun perin tavoite, että me tehdään 1 päivän aikana toi koko katto. Joo, se olisi ollut realistinen, jos se katon kulma olisi ollut aika paljon loivempi. Mutta huomattiin jo aika nopeasti se, että siinä pysyminen, siinä käveleminen ei ole ihan niin helppoa. Että itsekin jouduin heittää suoraan niin nämä mun työkengät pois ja laittaa sitten ihan siviililenkkarit jalkaan, koska niillä oli sentään vähän pitoa. Ja ennen kuin joku sanoo työturvallisuudesta jotain, niin kyllä rakennusalalla monesti kattotyöntekijät käyttää normaalilenkkareita. Ihan se, että siellä katolla pysyy paremmin ja ei liukastele niin helposti. Meillä on nuo ihan varsinaiset pirsäkit, niitä toimitetaan vaan silloin, jos työmaalle tulee vaan PIR-eristeitä, että siinä ei tule mitään muuta. Koska nuo pirsäkit, siihen laitetaan vain ja ainoastaan PIR-eristettä, ja Pinfoam vie ne takaisin tehtaalle ja sitten tehdään uusia tuotteita. Pinfoamilla löytyy myöskin tuommoinen keräilysäkki, johon voi laittaa sitten kaikkia muita tämmöisiä kovamuovieristeitä, jossa sitten tehdään taas uusia tuotteita, sitten uusia käyttöä. Mutta ne on enemmänkin sitten kyseeseen tulee silloin, mikäli teillä on isompia määriä. Muuten sitten saatte ihan normaalisti kierrätyskeskuksen tai jonkun muun vastaavan palvelun kautta saatte se muovieristeet kiertämään. Mä menen vielä teippaa sinne loput katon reunasta ja sitten tältä päivältä homma on klaaris. Onhan se jo kello yli 9. Tänään on kuitenkin lyhyt päivä. Tosi lyhyt. Alle 14 tuntinen. Jatketaan taas huomenna. Pysykää kuulolla. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla. Se on moro.